tiukka kirraa, penkka sisällä. 310. Tasoissa ollaan. Vasen täys 300. Vasen täys 100. Oikee eri tiukka 150. Vasen eri sisältä käännä, aukee vähän 160. Merkiltä pikkunyppy, vasen loiva menee, kirraa pidä ja oikee täys miinus yli nypyn 120. Vasen täys 6, oikee täys miinus 300. Lyhyt oikee täys 100, nyppy oikee laita täys 8, vasen eri menee ja aukeaa yli nypy sisältä heittää. 100, nyppy täys 100, oikee eri sisältä aja suppuun 120. Vasen täys yli nypyn, huomio, 6, vasen jarru 2, oikee nopee. Pidä 2, pitkä vasen nopee sisältä sumppuun 120, pitkä vasen nopee sisältä sumppu 120, huomio, varo. Pikku nyppy vasen laita, jarru 3, oikee serpo, kirra vähän 100.